Ajan aktiivisesti Suomen etua ja edistän sisämarkkinoita, koska toimivien sisämarkkinoiden kautta voidaan edistää työllisyyttä, yrittäjyyttä ja hyvinvointia. Neuvotteluvastuullani täällä Euroopan parlamentissa olleet mietinnöt säästävät Euroopan taloudelle kymmeniä miljardeja euroja vuosittain ja helpottavat kuluttajien ja yrittäjien arkea. Vastustan liittovaltiokehitystä, sillä haluan jatkossakin EU:n olevan itsenäisten jäsenvaltioiden yhteistyöelin. EU-yhteistyö ei saa olla pyrkimystä elää toisten jäsenmaiden kustannuksella, vaan jokaisessa maassa on tehtävä rakenteellisia uudistuksia ja vastuullista talouspolitiikkaa. Siksi ei yhteisvelalle. Puolustan ihmisarvoa. Arvojen kautta on kannustettava ihmisoikeuksien, demokratian ja oikeusvaltioperiaatteen toteuttamista niin unionin sisä- kuin ulkopuolella. Muista, MEPillä on väliä. Siksi anna hyvän työn jatkua.